tuosta ajasta kysynyt, että Stockmanni ei arvata työntekijöitänsä edes sen vertaa, että silloin kun laillinen lakko on ilmoitettu ja työt on seis, niin työnalaisia työtä, lakonalaisia työtä ei pitäisi kenenkään mennä tekemään, eikä myöskään asiakkaan silloin asiakkaaksi Stockmannille. Et menemällä Stockmannille tällä hetkellä te teette kyllä työn! Iske meitä alle työn! Kaupan liitto tarjoaa rahaa, joka tekee vaan pahaa. Rikkuri meille kuoppaa kaivaa, koska se hänen omaa päätä vaivaa. Myyjilläkin olisi kiva olla, jos tilipäivänä saldo näyttäisi muutakin kuin nolla. Asiakas, ymmärrä meitä, olisi ilo paremmalla palkalla palkalla teitä. Jos sarkia kaupoista puuttuu, meno aika villiksi muuttuu. Me ei haluta muuta kuin oikeudenmukaisuutta. Me halutaan sitä, että myyjät ei jää edelleen jälkeen ansiokehityksessä teollisuutta. Me halutaan kohtuullinen osa siitä, mikä meille kuuluu. Hienoa. Joo, sen verran tiedän täällä, että Anionisto on ollut neuvottelupöydässä ja me ollaan oltu täällä kentällä ja on ollut ihan hirveätä todeta toimittajille vastailukysymykset. Onko se ihan oikeasti totta, että täällä on käytetty kaikkia niitä konsteja, mitä pikkulapsiinkin käytetään, kiristystä, uhkailua ja lahjontaa. Et suoraan on sanottu muun muassa niille, jotka ei ole tällä hetkellä liiton jäseniä, että jos et töihin tule, niin irti sanotaan. Ja täytyy sanoa, että viime yön aikana ja edellisen yön aikana on meille tullut PAMin jäseniä enemmän kuin normaalisti tulee viikon aikana. Edellisen kerran 2007 tuli huippu, niin tämä on se meidän perustyö, mikä onneksi meillä näkyy, että työnantajat on huolehtinut, ne työnantajat, jotka varmasti sille mustalle listalle joutuvat, ainakin ammattiosastojen puolesta, niin ne työnantajat kyllä tällä hetkellä tietää, että mitä seuraa kiristystä, uhkailusta ja lahjonnasta. Ja kyllähän se tilanne työpaikalla sen jälkeen, kun siellä on työnantajan toimesta pidetty kauppaa auki ja pakotettu osittain myyjiä töihin. Tosin on hienoa ollut kuulla, että tälläkään hetkellä tuolla Stockmannilla teitä ei palvele siellä ammattilaiset, eikä oma vappituinen henkilökunta, vaan siellä on sellaista porukkaa, mitä Stockmannin luottamusmies, joka on tässä näin, pitääkö pelätä, ettei työ elätä, niin Stockmannin luottamusmies on kertonut, että siellä ei vakituista henkilökuntaa ole. Ei edes tunneta niitä henkilöitä, jotka siellä tällä hetkellä työtä tekevät. Tässä on meillä toverit paljon tehtävänä tällä hetkellä, että tietomäärä lisääntyy. Tietomäärä täytyy lisääntyä ensinnäkin asiakkailla, että asiakkaat tajuaisivat sen, että mistä tässä on kysymys. Kunnioittaa meitä sen verran, että tuonne asiakkaaksi menisi. Ja myöskin sitten ne työntekijät, jotka lakonalaiset
työtä tällä hetkellä tekevät. Et tämä ei koske pelkästään pamilaisia, vaan tämä koskettaa ihan kaikkia lakonalaisia töitä. Tää teitä! Olisi ilon lakko? Tää on joku lakko? Tää oli varmaan.